Tervetuloa kuuntelemaan mun uutta videota. Eli tämän päivän aiheena on Deadwood Circus Creepypasta. Mä selitän vähän lopussa lisää tähän aiheeseen liittyen, mutta nyt mennään suoraan tarinaan. Jos et halua tietää totuutta, käänny nyt takaisin. Jos jatkat tämän surullisen tarinan kuuntelemista, et voi sanoa, ettei sinua olisi varoitettu. Luulet varmaan sirkuksen olevan hauskuutta ja pelejä. Nyön vetoa, että luulet kaikkien noiden sirkusfriikkien olevan sinun ja minun kaltaisia ihmisiä, joilla on yhtä hauskaa esiintyessä kuin sinulla katsoessa. Lyön vetoa, että luulet, että nuo friikit aina olet tuollaisia, epämuodostuneita ja erilaisia. Luulet varmaan, että se kaksipäinen klooni syntyi sellaisena. Luulet, että vuohenjalkainen laulaja sai eläimen osat, koska hän syntyi ilman jalkoja. Luulet, että normaalin näköinen poika keskiyön taivaan sinisillä hiuksilla on vain yksi karannut esiintyjä. Mutta et välitä, et ajattele hetkeäkään, millaisia friikit ovat, mitä friikit tekivät liittyäkseen sirkukseen. Lyön vetoa, ette tiedä mitään heidän kokemastaan tuskasta ja kärsimyksestä. Et tiedä mitään, et ainuttakaan asiaa, mutta aion kertoa ne sinulle nyt. Jos et halua tietää totuutta, tai et ole tarpeeksi vahva tietääksesi, käänny nyt takaisin. Aloitetaan siitä, kuinka nuo friikit liittyivät sirkukseen. Tai no, liittyminen ei ole oikea sana kuvailemaan sitä, miten he päätyivät sirkukseen. Jokainen friikki oli joskus täysin tavallinen ihminen, joka kidnappattiin lapsena. He olivat lapsia, jotka halusivat mennä itse katsomaan sirkusta. Kidnappattu on oikea sana. Heidät varastettiin kaduilta. Heidän huudoistaan, itkustaan ja avunpyynnöistään huolimatta. He potkivat, löivät ja tekivät kaikkensa päästäkseen pakoon. Mutta he epäonnistuivat ja heistä tuli sirkuksen koekaniineja. Ennen sirkusta oli tummansinitukkainen sijaislapsi, joka oli vihdoin löytänyt kodin häntä rakastavan äidin luota. Hän saattoi olla köyhä. Hänellä saattanut olla vaikea elämä. Ja hän olisi saattanut kuolla, jos hänet oltaisiin jätetty kaduille. Mutta tuo kirottu sirkus tuhosi kaikki hänen mahdollisuutensa elää kuin normaali ihminen, eikä kuin jokin verenhimoinen eläin. Mutta ei. Tietysti heidän oli otettava hänet. Heidän täytyi ottaa hänet 9-vuotiaana. Hän oli vasta lapsi, kun he pistivät häneen kaikki nuo aineet. Ja tiedättekö, mitä ne aineet tekivät hänelle? Tiedätkö sinä? Ne tekivät hänet hulluksi. Kirjaimellisesti hän menetti järkensä. Hänestä tuli kannibaali. Hän soi mielellään toisen ihmisen. Ihmisen. Ja tiedätkö mitä? Hän piti kaikesta siitä. Hän piti mausta, jonka saat vain ihmislihasta. Itse asiassa hän piti kaikesta enemmän kylmänä, raakana ja ihmisenä. Hän nautti veren pyöriessä suussaan ja valuessaan hänen leukaansa pitkin alas. Eikö olekin ihana mielikuva? Ja tiedätkö, miksi tuo pieni poika valittiin sirkuksen koekaniiniksi? Miksi hän, köyhä pieni poika, joka oli melkein kuollut kaduilla, oli valittu? Se johtui siitä, että hän oli lapsi, joka ei ollut vielä ehtinyt täyttämään elämäänsä hyvillä muistoilla, ajatuksilla lihan, veren ja vielä enemmän lihan sijasta. Nyt sinulla on hieman esimakua siitä, mitä selitän. Nyt tiedät ainakin pienen osan kauhuista, joten kysyn uudelleen, haluatko kääntyä takaisin, koska aion jatkaa? Olipa kerran pieni laulaja, jolla oli vaalean turkoosit hiukset. Tuo tyttö tuli rakastavasta perheestä, jossa oli äiti, isä ja 2 pikkuveliä, joiden kanssa tyttö aina leikki. Tytön perhettä pidettiin monien joukossa rikkaana, ja kenties tytön ylelliset, hienoimmista materiaaleista tehdyt vaatteet houkuttelivat sirkuksen direktööriä. Tai ehkä tämä kuuli tytön laulavan iloisia säveliä mennessään telttaan. Ehkä tytön hiukset tuntuivat silkkisiltä tai hänen kasvonsa oli täydelliset.
Ei. Mikään näistä ei ollut syy, miksi hänet vietiin, ei edes lähelläkään sitä. Se johtui vain siitä, ettei hän ollut kasvanut aikuiseksi vielä. Tiedätkö, mitä he tekivät sille tytölle? Onko sinulla mitään käsitystä? Kerron sinulle mitä. He irroittivat hänen jalkansa, eivätkä kovin hellästi. Sitten tytöstä, joka tunnettiin kerran lapsena, jolla on upeat kasvot ja niihin sopiva ääni, tuli tyttö, jolla on vuohen jalat. Onko sinulla aavistustakaan, kuinka vaikeaa on elää niin epämuodostuneessa kehossa, jaloilla, jotka eivät ole edes ihmisen? Koska tiedän, etten voi edes kuvitella, kuinka vaikeaa se on. Pelkästään ajatus siitä, millaista kärsimystä ja kauhua tuo diiva, joka itkee itsensä uneen joka ilta, on joutunut kokemaan, saa minutkin surulliseksi ja melkein itkemään. Sellainen kipu, se olisi niin sietämätöntä. Olen yllättynyt, että olet kuunnellut näin pitkälle. Sinun täytyy olla vahva. Mutta kerron sinulle uudelleen, voit kääntyä takaisin. Voin vakuuttaa teille, että kertomani asiat eivät muutu paremmiksi. Se pelle, jolla on kaksi päätä. Ennen kuin siitä tuli sirkusfriikki, tieskö mitä se oli? Tiedätkö? Et tietenkään, kukaan ei tiedä. Ei jäänutkaan sielu tähän asti. Tuo friikki oli joskus kaksi pientä lasta, kaksoset, poika ja tyttö, jotka olivat erottamattomat syntymästään asti. He olivat parhaita ystäviä ja olivat aina yhdessä. Ja tiesitkö, että heillä oli äiti ja isä, lapsilla oli perhe, heillä oli ystäviä, heillä oli valoisa tulevaisuus edessään, mutta kaikki tämä piti pilata, vain koska he menivät tuohon sirkukseen. Vain siksi, että he eivät kävelleet pois tarpeeksi nopeasti. Ja koska he olivat lapsia. Ja tiedätkö, mitä tapahtui sen jälkeen, kun heidän huutonsa vaiennettiin. Ja heidät sidottiin ketjuilla metallipöytään. Heidät teurastettiin elävältä. Heiltä leikattiin raajat irti heidän ollessaan tajuissaan. Ja sitten heistä tuli todella erottamattomat. He todella olisivat aina yhdessä kuolemansa asti. Koska kahdesta lapsesta tuli yksi. Heidät ommeltiin yhteen. Heidän ympärillään oli lihapaukkuja koko prosessin ajan, ja veren sekä kuoleman haju viipyi heidän sieraimissaan vielä kauan tämän jälkeen. Mutta ei siinä vielä kaikki. Tämä tarina ei ole vielä edes lähellä loppua. Siihen liittyy niin paljon enemmän. Paljon enemmän kidutettuja sieluja, lukuisia lapsia, jotka kuolivat kivulian silpomisen aikana, ja monia, jotka toivovat koko sydämestään, että he olisivat kuolleet. Niin monia onnettomia sieluja, jotka ovat joutuneet direktörin käsiin. Tiedätkö mitä muuta? Kidutus ei päättynyt siihen. Lasten silpominen ja muuttaminen tuollaisiksi oli luultavasti vähiten tuskallisin osuus verrattuna siihen, mitä he kävivät läpi sen jälkeen. Mutta kun olet päässyt näin pitkälle, epäilen, että et lopeta tämän kuuntelemista, joten en vaivaudu varoittamaan sinua enää uudelleen. Tiedätkö, mitä tapahtuu, kun he tekevät pienimmänkin virheen? Jos he vaikka kieltäytyvät tekemästä jotain esityksen hyväksi, tai ottavat yhdenkin askeleen väärällä jalalla. Ei, et tiedä. Sinulla ei ole aavistustakaan, mutta minä kerron sinulle. Direktööri rankaisee heitä, kun uteliaat ihmiset eivät katso. Mikä se rangaistus on, saatat kysyä. Happo. Kyllä, kuulit oikein. Happo. Ota pienikin harha-askel direktöörin silmien alla, niin polttavaa happoa tullaan kaatamaan sinun paljalle ihollesi. Kuulostaako tämä mielestäsi pahalta? Se tulee pahenemaan vielä. Ei paljoa, mutta se pahenee kyllä. Tiedän, sitä on vaikea uskoa. Ikään kuin silpominen ei olisi vielä tarpeeksi paha tai happo. Se on jo enemmän kuin yhdenkään ihmisen tai muukaan pitäisi joutua kokemaan. Mutta sekoitan nuo kaksi ja saat pahimman kivun ikinä. Kehosi pilaantuu täysin. Sekoita silpominen ja happo, niin volaa. Olet elävä ja hengittävä olento, vaikka kuitenkin kuolet. Sinua syönään sisältäpäin. Mätänet.
En voi edes selittää sitä kauhua ja tuskaa, miltä tuntuu, kun kehosi pilaantuu sinun ollessasi vielä tajuissasi. Ja siksi kaikki nuo friikit haluavat kuolla. Vaikka he kuolevat joka tapauksessa, se on niin hidasta ja tuskallista, että se on sietämätöntä ja haluat kuolla nopeasti. Vaikka se kestäisi tunnin tai kolme, se kipu olisi niin paljon helpompi kestää kuin helvetti, jossa he elävät. Mutta he eivät tapa itseään. Ei. Ei koskaan. Niin paljon kuin he haluavat kärsimyksen loppuvan, he jatkavat. Miksi? Koska sirkus on hauskaa, siksi. Todella hauskaa. Se on totuus. Jokainen sana. Jokainen hiton verinen sana. Missä tiedän tämän, saatat kysyä? No, koska minä olen itse sirkusdirektööri. Eli tässä oli tämä Deadwood Circus Creepypasta. Ja tämä on yksi mun lemppari creepypastoja. Ja itse asiassa tämä tarina perustuu tosi tapahtumiin, koska Japanissa Edo-kauden sekä ensimmäisen maailmansodan jälkeisenä aikana pidettiin friikkishouta, jossa tapahtui paljon kamaluuksia. Ja nämä eivät ole vain yhdessä sirkuksessa tapahtuja juttuja, vaan tämä tapahtui kaikissa sirkuksissa Edo-kauden aikana sekä näissä paljon myöhemmin järjestetyissä ensimmäisen maailmansodan jälkeisissä sirkuksissa. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen hupin tarve oli suuri ja Japanissa pystytettiin tällaisia sirkuksen hupitelttoja, jossa näitä friikkiesityksiä järjestettiin. Ja Edo-kautena 1600-1800-luvuilla japanilaiseen kulttuuriin kuuluivat Misemono-tapahtumat. Misemono oli kuin karnevaali, museo, eläintarha ja friikkishow yhdistettynä. Googlaamalla Misemonon saat lisää tietoa siitä. Lähteet ovat kuitenkin englanniksi, mutta nyt näistä friikkiesityksistä. Sirkuksien vierailijat pääsivät ihmettelemään ja oudoksumaan eriskummallisia friikkejä. He katsoivat näitä friikkejä vuorotellen pienen reijän lävitse. Heille oli viihdyttävää katsella näitä epämuodostuneita ja kummallisia friikkejä, jotka hänen tuskin muistuttivat enää ihmisiä. Kuitenkin kaikki vierailijat eivät tienneet, mitä näille friikeille oli tehty, jotta heidät saataisiin osaksi friikkishouta, joka tuotti paljon rahaa sen järjestäjillä. Jotkut ihmiset, jotka pitivät näitä friikkiesityksiä, kidnappasivat tai ostivat lapsia. Vaikkei oikeassa elämässä lapsille voitu liittää toimivia eläimen osia tai pistää jotain ihmeaineita, jotka muuttaa heidät kannibaaleiksi, niin kuin tässä creepypastassa. Mutta heille tehtiin todella kamalia asioita. Lasten ruumiin osia leikattiin irti, heidän päälleen heitettiin happoa, heidän lihaksiaan poistettiin. Ja joskus ihmiset jopa maksoivat nähdäkseen lasten tulleen raiskatuiksi tai hakatuiksi. Ja tämä kaikki tehtiin rahan takia. Miksi kovin moni ei tiedä tai puhu näistä Japanin historiassa tapahtuneista hirveyksistä, on, että näissä friikkiesityksissä piti katsoa pienen reijän lävitse nähdäkseen friikit, joten valokuvaaminen oli hankalaa. Ensimmäisen maailmansodan jälkeisenä aikana siis. Edokautena kameroita ei tietenkään oltu keksitty edes. Ja jos ostit valokuvan, oli suuri mahdollisuus, että se poltettiin. Ei myöskään olisi yllättävää, jos Japanin hallitus polttaisi noihin telttasirkuksiin liittyviä asiakirjoja, koska hallitus on aika pahamainen yrittäessään salata menneisyyden kamalia tapahtumia. Ja kuten jotkut jo arvaavatkin, tästä aiheesta on tehty myös Vocaloid-kappale nimeltä Darkwood Circus. Osa tässäkin videoissa taustalla pyörineistä kuvista ovat siitä kappaleesta. Tässä kappaleessa Miku ja muut ovat nyt osa sirkusta. Miku on epämuodostunut diiva, jonka jalat on korvattu vuohenjaloilla. Rinin ja Lenin päät ovat samassa kehossa ja Kaito on kannibaali. Kukat hahmojen kasvoilla symboloivat hapon aiheuttamaa mätänemistä. Ja koska Rin teeskentelee olevansa onnellinen ja pitämänsä hauskaa, hänen kasvoillaan ei näy paljoa kukkia. Toisin kuin Lenin ja Mikun kasvoilla, jotka ilmaisevat avoimesti vihansa sirkusta kohtaan. Ja tässä oli tämä Deadwood Circus Creepypasta ja info tositapahtumista, joihin tämä tarina perustuu. Ja tästä Vocaloid-kappaleesta. Käykää kuuntelemassa ihmeessä toi Darkwood Circus-kappale, jos teitä kiinnostaa. Ja tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja kaikki muut kliseiset tubettajajutut. Nähdään ensi videossa!